No minun suhteeni Itämereen on ihailijan, käyttäjän ja tutkijan suhde. Eli käyttäjänä olen innokas kalastaja. Kauniiseen meriluontoonhan kalastaja sopii hyvin ja sitä kauneutta voi ihailla. Varsinkin Saaristomeren osalta se on hyvin kaunis paikka. Ja toki kun olen ikäni tutkinut Itämeren suojelun kysymyksiä, niin syntyy myös rakkaus tutkimuskohteeseen. No minä haluaisin keskittyä ennen muuta ratkaisuihin, joilla me vähennetään ravinnekuormitusta Itämereen tai Itämeren sisäistä ravinnekuormitusta. Ja sitten ratkaisuihin, jotka parantavat Itämeren monimuotoisuutta. Usein keksinnön kokonaisluonne ja kokonaismerkitys ei ole selvää keksijöille. Ja sen takia silloinkin, kun epäilee, että onko tämä sellainen, jota kannattaa tarjota, niin se kannattaa tarjota. Koska ulkopuoliset usein näkee paremmin ne monet yhtymäkohdat, joita keksinnöllä saattaa olla sitten näihin suojelun kysymyksiin. Mitä useampi tarjoaa keksintöjä, sen paremmin.